sähkövessan käyttöä käydään läpi. Aivan tavallinen vessa muuten, mutta tästä käännellään huuhteluasentoa ja tyhjennystä. Ja ääni on aika kova. Oleellista on tyhjentää niin kauan, kunnes kaikki tavarat on mennyt täältä pumpun läpi ja nehän jatkaa matkaansa pumpun jälkeen vielä. Jos mä otan täältä takapaneelin pois, jatkaa tänne venttiileille ja sieltä edelleen tankkiin. Niin täytyy pitää sellainen riittävä huuhteluaika. Sanoisinko, että kun kuulee äänestä, että nyt siitä pumpusta meni viimeiset tavarat läpi, niin siitä vielä muutama sekunti perään. Muuten ne saattaa tukkiutua, jäädä johonkin venttiilin tai pumppuun ne ainekset. Ja papereita sinne ei sovi laittaa useampaa kerrallaan. Katsoo, että sitä säännöstellään paperin käyttöä eri eriin sitten, jos sitä on runsaammin, koska muuten se on varmasti tukossa. Tänä kesänä on pari joukkuetta saanut sen jo tukkoon. Laite on ihan uusi ja toimiva. Omassa käytössä ei ole kertaakaan tullut ongelmia. Se vaan täytyy huolehtia, että itsensä jälkeen se, että ne on hävinnyt just näkyvistä, ei riitä, vaan vähän enemmän vielä.